Olen Pirkko Mäkelä-Haapalinna. Ja tämä kuvataan mun kotistudiolla Kemijärvellä, missä mä asun ja työskentelen. Vaikka mä oon pastellimaalari enimmäkseen ja yleensä teen paljon värikkäitä töitä, niin nyt kuitenkin tämä prosessi tämän näyttelyn tekemiseksi tämän korona-ajan keskellä on muuttanut tosi paljon mun ideaa ja työskentelytapaa. Sitä alkoi tuntumaan jotenkin musta väri semmoiselta niin kuin oikealta minulle tähän hetkeen. Sillä mä, vähän niin kuin maa, jos se muokataan, semmoinen kesantopeltu, missä ei ole niin kuin vuosiin kasvanut mitään järkevää, niin se käännetään, se on mustaa, eikä kukaan tiedä oikeastaan, että mitä sieltä tulee, kun se alkaa kasvamaan. Ja musta tuntuu, että me edeltään jotenkin semmoisia aikoja. Musta ottaa sisäänsä niin kuin kaikki värin taajuudet, mutta ei niin kuin anna mitään ulos. Et tavallaan niin kuin voisi ajatella, että se musta kätkee sisäänsä hirveän paljon mahdollisuuksia ja muita värejä. Niin kuin maa kätkee sisäänsä ennen kuin se kasvaa. Ja jotenkin mä koen, että tämä on semmoinen hetki, mikä on täynnä epävarmuutta, epätietoisuutta, että mitä tulee ja mitä tämä maa kasvaa, mitä se meidän kuvataiteilijoille tarkoittaa ja mitä sieltä tulee. Musta on ikään kuin sellainen kohtu. Se voi olla surun väri, mutta se on myöskin kohtu jollekin niin kuin uudelle syntyä. Ja mä oon pyrkinyt tässä prosessissa niin kuin reflektoimaan, miten mä itse koen tämän ajan. Kaikki se avuttomuus ja epävarmuus ja välillä epätoivo ja pelko, mutta myöskin toivo. Ja sen takia tässä näyttelyssä tulee olemaan myöskin kultaa. Et mulla on aika sellaiset äärirajat ja kaikki ne värit on siellä mustan sisällä piilossa. Näin mä ajattelen. Kiitos.